Moi. Moi. No, nyt onkohan tää zoomia tarpeeksi? Sun pää peittää koko screen. No ei se haittaa. Ei. Ne on aivot, jotka niin on niin, niin se on niin sä oot niin fiksu. Mitä kuuluu? Kiitos, hyvä. Sulla oli tossa treenit. Ennen tätä public workoutia vedit treenit. Mitä te ootte nyt hionut viime aikoina? No luonnollisesti niin vasenta kättä aika paljon, koska oikea on ollut kipeä. Mutta vasenta suoraan, aika paljon vasenta koukkua. Mikä sulla on siinä kädessä kipeänä? Siis oikeassa kädessä oli 2 hiusmurtumaa, mutta niin sanottuja hyvälaatuisia murtumia. Että just semmosia mitä halutaan kun nyrkkeillään. Eli, mut ne on niinku paranemaan päin, ne on kyllä, ei ole niin hirmu kipeänä. Oletko juonut maitoa sitten ahkerasti? Että... Vitsi kun mä en juo oikein maitoa, mutta kyllä mä oon syönyt rahkaa aika paljon. Sulla on ollut vaikeuksia juosta, niin niiden sun selkäkipeä takia, niin miten se on vaikuttanut sun painohallintaan? Onko tehnyt tiukkaa tai muuta? Näytänkö mä sun mielestä läskiä? Oliko tällä tyypillä niinku tämmönen naisen? Tää on ihan urheilijakysymys, että ei... Täällä valitsee tasa-arvo. Ei päinvastoin, niin mä uin sen sijaan, kun mä en pysty juoksemaan. Niin mä uin tosi paljon ja musta tuntuu, että siinä tippuu melkein paino helpommin kuin juoksemalla. Niin ja saattaa vähän kokonaisvaltaisempi tuohon lihaksiin ja niin vahvistaa käsiä samalla, varsinkin kun uivaa paria. Että totta kai siinä on oma hommansa se, että sä et voi mennä heti ulos niin tuosta ovelta lenkille, vaan pitää mennä tosiaan sinne uimahalliin ja vetää se saakeli uimalakki päähän, se on se suurin ongelma. Mutta ei mulla ei mitään ongelmia ollut painokas oikeasti vähemmän kuin aiemmin. Joo. Sulla on uusi yhteistyökumppanikin, Luja-palvelut, mallia 2+1. Ja. Mitäs kautta yhteydenotto tuli, että milloin sun oltiin sieltä yhteydessä? Siinä oltiin oikeasti joku parisen viikkoa ennen sitä mun ekaa ottelua, koska Luja-palvelulla niin on tämmönen motto tai mikä onkaan, kun enemmän yritystä tilasi hyväksi. Ja sitten ajattelin heti, niin tuli mieleen, että Eeva on semmonen, että siinä on enemmän yritystä. Sitten otti tarkoitus oli alun perin, että mä vetään vähän jumppia sinne niin henkilöstölle, mutta sitten kävi niin, että tekivät sitten pariksi vuodeksi. No niin, se kuulostaa hyvältä. Sulla on aika hyvin pullat uunissa näin niin kuin suomalaiseksi ammattinyrkkeilijäksi. Täytyy sanoa, että mulla on kyllä asiat tosi hyvin. Mä oon aloitteleva ammattinyrkkeilijä. Mulla on toka ottelu 4 eri, eikä kenenkään pitäisi olla kiinnostunut musta, mutta mulla on kyllä asiat aika hyvin. No joo, mutta sä oot tehnyt kyllä hieno ura jo ennen sun ammattilaisuraa, että silloin varmaan osansa tässä sopassa. Nyt tiistaina seuraava ottelu, millaisen fiiliksi sä lähdet siihen ja kun sä oot katsonut sitä edellistä ottelua, niin onko jotain mitä sä tehdään eri tavalla tai huomasit jotain puutteita tai virheitä itsessäsi? Niin ekasta matsista niin se nyt oli ihan perusnyrkkeilyä. Eihän siinä kerännyt hirveästi mitään tapahtunut oikeastaan. Että aika lailla samalla tavalla lähden hommiin. No, odotatko tyrmäysvoittoa? En odota tyrmäysvoittoa, mutta toki se on tervetullut. Mutta ei sitä voi odottaa eikä sitä voi hakeakaan. Ja sitä paitsi nyt on niin kokenut nyrkkeilijä vastas, joka on otellut kovia vastaan eikä ole paljon keskityshäviöitä hänellä, niin mä en usko, että se hirveän helpolla. Sä treenailet Ripan kanssa, oot sä treenailu joidenkin muidenkin kanssa, avustaako joku sun harjoittelussa? No tällä hetkellä niin me ollaan oltu vaan Ripan kanssa ja sitten totta kai jos paroreita on ollut paljon. Mutta aiemmin vielä tuossa pari kuukautta sitten kävin silloin tälle Ervinin Kadin kanssa treenaamassa. Mutta nyt se on jäänyt, mä en oikeasti nähnyt Ervinin nyt lainkaan. Et mä oon Ripan kanssa käynyt pelkästään. Milloin otitko sinä yhteyttä Ripaan? Halusitko sinä hänet valmentajaksi? Mä otin yhteyttä Ripaan, joo. Ja niin, miksi? No se oli sen takia, että Ervin rupesi valmentamaan tuolla Virossa. Joo. Ja luonnollisesti se ei kerinyt valmentaa mua silloin. Ja sitten toihan on Ripa seurannut sivusta mun uraa niin kuin 10 vuotta jo tyyliin. Niin aivan. Niinhän sanoikin tuossa aikaisemmin just. Niin sit mä vaan kysyin, että voisiko se silloin tällöin, että mä en edes ajatellut valmentajaksi, vaan niinku silloin tällöin tulla vähän niinku jeesaamaan, että joku kävisi mun kanssa. Silloin kun mä aloittelin taas tauon jälkeen. Miten teillä on yhteistyö sujunut? No ilmeisesti eka matsi perusteella ainakin ihan hyvin, mutta mitä onko sä pistänyt koville? No ei ole pistänyt koville, päinvastoin. Että mä sanon Ripalle, että sä saat vaatia enemmän, mutta se on enemmän niinku toputtelemassa ja jarruttelemassa siinä touhuja. Niin ehkä sä oot katsonut, että sulla määrätyt ominaisuudet on jo sitten kunnossa, että se vie sua määrättyyn suuntaan sitten. En mä tiedä oikein, mutta kai mä niinku säädän vähän liikaa koko ajan.
pitäisi ehkä tehdä rauhallisemmin ja oppia enemmän. Ehkä se on niin päin, mutta siis meillä on ollut ihan hirveän kivaa yhdessä. Kahvitellaan paljon ja puhutaan paskaa. Poikaystävä kysyy aina, miten me kestää ne treenit niin hirmu pitkään, kun meillä aina menee 3 tuntia, mutta siellä me kahvitellaan aina. Se kuuluu vähän tuohon nyrkkeilyhommaan, se niin? Treenin jälkeinen kahvittelu. Niin. Sä oot sparrannut joskus aikoinaan Cecilia Brækhus, onko siitä pari vuotta kun sä oot tai 3? No 3 vuotta sitten jo, ennen kuin mä loukkaannuin. Onko hän nähnyt, tiedätkö onko hän nähnyt sun? Hänhän on siis maailmanmestari tällä hetkellä, 2 VBA ja VBC-liiton oikein kiva norjalainen tyttö, joka asuu Berliinissä Saurlandtallissa nyrkkeili, niin ootko ollut hänen yhteydessä nyt ammattilaisuuden jälkeen? Olen ollut jo ihan viime viikolla viimeistään. Ollaan meille jo laitettu. Mitäs hän? Onnitteli oikeesti uran johdosta tai uran alusta ja mä laitoin sille viestiä sen tyrmäyksen jälkeen, että tämähän on ihan sairas laji. Ja sit se vaan vastasi, että he, tiedän. Joo, silloin mä näin hänet Herningissä viimeksi, kun viimeksi se puolusti titteliin, niin sillä oli lyhdyt pimeinä niin sanotusti molemmat. Mä sanoin, että sulla on kauniit silmät, mutta se ei oikein tykännyt sitä. Okay. Haluatko lähettää jotain superterveisiä suomalaisen nyrkkeilyfaneille? No, eipä oikeasti muuta kuin, että kiitos, että olette ollut kannustamassa ja tukemassa. Että pitkän tauon jälkeen niin on ollut kyllä maailman hienointa taas nousta kehään ja varsinkin kannustavan yleisön edessä. Niin, että on otettu näin hyvin vastaan. Aikamoisen vastaanoton sait kyllä Kisykseltä. Varmaan samanlaista luvassa. Kiitti ja vaan nähdään kehässä. Kiitos.